Lehtori Nurmio tässä terve. Nyt olisi esittelyssä Vindyn näkemys laadukasta ympärikäveltävää venettä hakevalle. Kyseessä on 11,2 metriä pitkä, 4 metriä leveä ja noin 10 000 kiloa painava viime kauden uutuusmalli Vindy SR40 esittelyssä Helsingin Vene 26 Boat venemessuilla. Väritykseltään tämä edustaa tämmöistä 60-vuotis juhlamallia, eli siinä on vähän hopeata kyljessä ja vähän eriväriset pehmusteet sitten tuolla sisätiloissa. Lähdetäänpä saman tien sitten katsoa tarkemmin, että minkälaisiin ratkaisuihin Vindyssä on päädytty. Sen verran huomiota herättävä tapaus oli kyseessä, että vene valikoitu myös messujen retkiyhteysvene kategoriaan mukaan kilpailemaan, mutta valitettavasti voitto tällä kertaa meni toiseen osoitteeseen. Heti tähän perään tultaessa niin huomio kiinnittyy siihen, että nuo kylkilaidat avautuu tonne ja tuo tästä tosi paljon avaramman tästä takatilasta, että saa melkein tämmöisen laiturin rakennettua itselleen. Ja sitten tuossa on hyvät portaat myös silloin, kun ei tota laitaa ole avattuna. Tässä takana on hyvät sohvaryhmät, löytyy pöytää, joka on laajennettavissa. Ja kattokin on toteutettu silleen, että on tosi ilmava sitten, kun halutaan tämän ilmava olevan. Istumatila löytyy siis mukavasti sekä ulkoota että sisältä. Paapurin laidalla tulee vastaan kylmä säilytystila, joka on tälleen tästä päältä avattavaa mallia. Ja sitten styrpuurin puolelta löytyy tää pentteri, ihan hyvän kokoinen pesuallas ja liesitasot siinä ja saadaan kannella suljettua. Valtavan kokoiset kyllä on noi sivuliukuovet tossa. Kipparin paikka on tälleen tässä keskellä ja siinä on kaukohallintalaitteet hyvällä paikalla ja aika hienon näköiset on noi mekaaniset kytkimet laitettu. Luulisin, että vähän kovemmassakin alvossa pystyy noita käsittelemään. Iso tuulilasi ja toisella puolella tosiaan samalla tavalla valtavan kokoinen liukuovi. Seuraavaksi mennään tutustumaan tänne keulakajuuttaan, muutama askel alaspäin. Täällä on hyvän kokoiset runkoikkunat, sitten löytyy kattoikkuna ja säilytystilaa vaikuttaisi olevan aika paljon. Ja huomaa hyvin, että tää on aika viimeistelty vene, eli pinnat on kyllä kaikki vuorattu jollain ihan asiallisella materiaalilla. Toki mielipiteitä jakaa, että pitääkö olla se tiikkisisustus vai tämmönen toisen tyyppinen. Ja kun kurkataan tänne WC-tilaan, niin tää vaikuttaa sitten olevan pintamateriaalilla, että tää on tämmönen niin kuin helppohoitoseksi tehty. Varsinkin katsoo tätä suihkutilaa, joka on erillinen ja siitä tietenkin plussaa, niin ei kastu muu WC-tila. Ja tossa tosiaan näkyy noin muutama askelma ja lähdetään katsomaan sit keulakannen tiloja. Ja tää alhaaltahan tämmönen tasainen, sit keulakannelle mentäis joutuu muutaman askelman verran nousee tästä ylöspäin. Semmonen huomio, että toi kaide vaikuttaa olevan aika tosi matalalla, että kovemmassa kelissä saa jo vähän hakea tukea. Ja tää tietenkin löytyy nykytyylin mukaisesti tilava auringonnottotaso. Mut joo, matalat on kaiteet keulassa. Katolla on tuommoista vähän niinku kattotelineen näköiset ratkaisut ja siinä onkin laitettu tutkaa ja valoja ja muuta äänimerkkiantolaitetta. Ja katolle itse asiassa pääseekin tästä tämmösiä tikkaita pitkin nousemaan, että siinä on ihan vakiona tää kulku katon puolelle. Vilkaistaan seuraavaksi moottoritilaa. Sehän aukeaa tietenkin sähköisesti tuosta nappia painamalla. Ja tähän kyseiseen veneeseen on sitten valikoitunut 2 Volvo Pentan 480 hevosvoimasta sisäperä dieselmoottoria. Näillä moottoreilla tämän veneen nopeus nousee sinne riittävää yli 42 solmuun ja semmoisen 25-35 solmun matkanopeudella niin päästään selvästi sitten jo alle 4 litran merimailikulutuksiin. Ja tää itse asiassa ei ole ainoa vaihtoehto nämä sisäperädieselit. Tähän voi valikoida myös sitten 600 hevosvoiman Mercury V12 perämoottorit. Ja silloin tää luonnollisesti tää jää muuhun käyttöön tää moottoritila, että tänne saadaan jopa peräkajuutta sitten valikoituu tänne takaosaan. Eli valikoimaa löytyy. Moottoritilasta yleisesti ottaen voisi sanoa sen, että tää on aika kompaktin kokoinen, että täällä ei hirveästi liikkumatilaa ympärillä ole. Sen huomaa.
Mut joo, valinnan joutuu tekemään, että mennäänkö perinteisillä sisäperädiiseleillä vai pistetäänkö V12 Merkkurit perälaitaan. Mut tämmönen vene oli alkaen hinnaltaan vajaa 1,2 miljoonaa euroa maksama Windy SR40. Sitten ei muuta kuin vaan peukkua videolle ja kanavatilaukseen täysin maksutta ja kelloikonista ilmoitukset päälle, niin nähdään seuraavilla venevideoilla. Se on moro.